romanttiselta iltakävelyltä toi Lassen ja Liisan puuha. Ihan niin kuin mä sulle sanoin. Katos, peijakas. Katulamppu siellä särisee. Joo, täytyy tehdä kaupungille siitä ilmoitus. Mitä pimeämpi, sen parempi. Kuka se? Böö! Lanka on mennyt, että napsahti. Mitä sä säikyttelet sydänsairaista miestä ja mitä helvettiä sulla on päälläsi? Arvon herra, suo minulle anteeksi, jos minun yliluonnollinen ja sulava liikuntani sai tehdä verenne hyytymään. Seppo, hei. Tässä tuli todistettua, että tää puku. Tää toimii. Sano, että sä pelleit. No, eiköhän mä nyt huvikseni itselleni tällaista pukua hankkisi. Kun tämän puvun avulla mä pystyn sulautumaan katujen varjoihin sillä tavalla, että Lasse ja Liisa ei huomaa mua. Ei kuulosta kovin viisaalta. Odota vaan. Tää puku on sellainen sukseen, että sä vielä itse hankit samanlaisen. Moi. Moi. Onks kaikki ok? Joo. No, mä menen sit huoneeseen. Aha. Mä sanoin sulle. Täydellinen sukseen.